Oho! Sieltähän se iski. Iski tähän minun omaa tekemään nokkaelleen. Pikkukaveri. Pikkukaveri lähti sinne. Ja minun omaa tekemä. Ja musta hoppeita pyrstöstä. Tuolla on pinkkiä ja mustoja. Sitten sillä on silmät ja pelit. Ja slow sinkki on. Sieltä. Sieltä tuli raitapaita ja omaa tekosseen tähän liitsi. Spintupää liitsi. Elikkä se tässä näkyy hyvin tämä. Elikkä se jää koukusta kiinni ja tämä liitsin runko sitten lähtee karkkuun noin niinku ihan samalla periaatteella. Sama periaate on kaikissa spintupäissä. Paikissa, minnovissa, artikissa. Jokaisessa on samaa systeemiä. Oho! Oho! Kylläpä on, katokkepa. Mikan on saira. Raitapaita pitäis melkein kokonaan suuhun, Mikan on saira. 13 senttinen, kun tämä saira nyt on. Dropshotilla mennä. No niin. Komio isku. Näin se iltapisto alkaa. Semmosella kuikulalla. Siellähän jysähti kaveri. Yeah. Sen näköinen kaveri. Ei kun takaisin vaan niin uimma. Affenhan sieltä tuli. Nyt on Mikaron Fish Hunteri. Mikaron Fish Hunterilla mennä. Tämä on haaki. Täytyy olla haaki. Tämä vaikuttais haapelta. No haakihan se on. Kiinni vaan tuosta. Ihan on tuosta leukapielestä pikkusen. Ihan pikkusen tuosta. Näköisesti hauki on tuosta. No niin, tässä nyt minä luottan tätä vähän tätä jokkeja. Siinä pikkukalloa tuntuu paljon oleva. Pikkukalloa tuntuu näköjään paljon oleva. Katsotaan tästä. Vähän, että miltä se näyttää tuonne eteenpäin. Ja siellä on diipperi veessä ja hiljaista vahtia tässä männä. Tämä tosiaan koetetaan tämä joki. Kikillä koetellaan tässä ja
Ikillä vähän ruvetaan tästä koettelemaan näiltä alueilta, kun tuota pikkukalloa tuntuu. Pikkukalloa oleva. Tarkoittaa sitä myös, että siellä on haakia. 9 astetta on veden lämpötila. Joo, minä rupean jikillä nyt ruvetaan heittelemään tähän sillan alle. Tässä sillan ympärillä alus niin on pikkukallo. Ruvettapas koettelemaan. Nyt on haaki. Oli ihan sillä haaki. Mä arvasin, että sillä on haaki. Aika hyvin, pikkusen on tuosta noin. Noin nätisti se on kiinni. Se oli tosi nätisti kiinni. Katsotaan, onko siinä lisseen haaki. On. Sieltä tullaa seuraava. Joo. Pääsettepä se haaki uimaan ja se puri kyllä poikki, palasistui minun fish hunterin nyt. Fish Hunterin puri tämän näköisessä. Mä oon semmonen paikka, että kun sieltä yksi haki tullut, se tullut koko ajan lissee niitä näköjään. Noin. Ne kahtottepa mikä se siellä. Mikäs kaveri se sieltä tuli? Semmo. Semmonen sitä tällä kertaa. Ahven. Siitä tuli ahven. Joo, lopetellaan tämän kertanen kalastusvideo näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.